Joo, ja tervetuloa ensimmäisen matsin pariin. Kuvaillaan Skywarsia Hypixelissä, jos ei tullut vielä kellekään selväksi tai jollekin selväksi. Ja tervetuloa, jos tykkäät tämän päivän videosta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa oikeasti. Se merkitsee mulle todella paljon, koska tykkäykset tuo paljon motivaatiota. Teidän kanssa kiva jutella, joten kommentoikaa ja tilaus, no se tuo lisää motivaatiota. Eli motivaatiopommi tulee, kun teette noin kaikki. Ja saatte keskustella munkaan. Eli jos teillä on jotain asiaa, mitä te haluatte puhua munkaan kommenteissa, tai ylipäätään puhua, niin tulkaa kommentteihin tai Instagramin direen @official.pvp, ja mä kusin tän, joten vähän seuraavassa matsissa. Ciao ja tervetuloa tänne toisen matsin pariin, eli me pelaillaan mapissa Crumble, ja tervetuloa tänne videon pariin. Elikkäs tosiaan tervetuloa, ja hei, jos teitä kiinnostaa yhtään, niin ja ette kattonut edestä videota, niin, meikäläinen tosi lähellä saada sen uuden koneen. Elikkäs teidän silmäsyöpä ei jatku enää kauan. Really? Ei voi lakaa sit yhtään enempää. Onneks mä saan sen uuden koneen? Okei, koitetaan nyt vaan vaihtaa tää vaikka tohon ja mennä tänne. Miksei mulla oo noin näin. En tiedä, noin. Okei, koitetaan nyt ottaa ne midi-chestejä niin nopeasti kuin pystytään. Okei, nyt meillä on 3 eri mobia. Try hard, maybe. Okei, koittaa nyt vaan mennä äkkiä tänne ja ottaa nää chestit niin pirun nopeasti pystytään. Okei. Okei, noni, nyt. Onks sä kuolemassa täällä mun Twitchin näille, mikä tää on? Haha, Strenalla yksi hitti ainakin. GG, good fight. Sit vaihdetaan äkkiä toi. Mä piti sanoa, että onko se kuolemassa näille mun skeletoneille? Aika surullista jos oli. Koska niitä ei kovin vaikea hitata. Okei. Missä tää viimeinen on? Tässä. Vaan pelleilen takana. Mene siihen laavaasi. Lol. Okei, okay. Nähdään 3 matsin parissa. Ehkä vielä 4:skin vedetään, mut katsotaan. Tervetuloa 3 matsin pariin. Mun koodi oikeasti kärsi tästä niin paljon kuin mä kuvaan. Oikeasti mulla droppa FPS niin paljon. Ois semmonen kiva 65 solidi. Ihan vaan sen takia, koska mulla on rajoitettu se 65 kyllä. Mutta nyt mulla vähän vituttaa, koska mun koodi menee siihen. Mä oon koittanut koko loman nyt grindaa sitä ja mä oon saanut sen yhdellä kokonaisella numerolla nousemaan. Eli niinku, se oli 1.84, nyt se on 1.94. Vai 1.96 jopa. No, anyway. Mä oon koko loman grindannut sitä päivässä, pelattu 4 tuntia. Enkäs kuseta ihan helposti, ei mitään hätää. Koska mä oon halunnut paremman koodeen. Sitten kun mä pääsen uudella koneella vielä kohta, jossain vaiheessa itse asiassa joskus ehkä hyvällä tuudella, niin sit mun koode tulee nousee sille uii! Koska nyt mun koode kärsii eniten siitä, kun mä kuvaan. Not kiddings. Tuolla on ihminen. Mun koode ei kärsi siitä, että mä oon huono. Se vaan kärsii siitä, että mulla on todella, todella paska FPS.
Okei, no niin. Good fight. Voisi pearlaa sinne. Mikä mä pearlaa sulla? Mikä mä en edes pearlaa? Okei, okay, no niin, fight. Onks kukaan koskaan miettinyt, miksi sulla näkyy toi absorption juttu tuolla yläkulmassa? Tai tuolla niinku potion-effekteissä, vaikka sulla ei oo enää sitä. Okei, no niin, nyt! Yes, GG! Kiitti kun katsoit tämän matsin. Me nähdään vielä neljännen matsin parissa, eli siihen asti se olisi ciao. Ja tervetuloa neljännen matsin pariin. Ja täällä me ollaan tällaisessa mopissa, jota mä en tykkää yhtään, mutta onneksi tässä on tää Creeper-kitti, niin ei silleen mitään hätää. Not kidding, mä vihaan tätä moppia oikeesti. Tässä on itseasiassa mun kaksi ikeintä PR clutchia tehty. Ikinä. Ja joo, ne oli yksi Skywars-video jopa. Jepa, laitetaan. Okei. Okay. Meillä tulee aika jännää tavaraa täältä. Okei, saatiin housut ainakin. Ja tollanen enchanting table. Ihan kiva mun mielestä. Heitän toi tohon. Enchantataan meidän miekkaan. Sharpened 1, nice. Okei, mitä sä teet tällä puolella? Täällä on vaan kaksi saarta. Magnum jäätelö. No. Tota noin, sitten. I guess. Okei, okay. Jännää. Ihmiset vaan kuolee yksinään. Väiteksä siis. Anteeks. Eiköhän se aika lailla sama asia. Tuus nyt tänne. Mä tulisikin suhun sun luo, niin sä sait sen poisoni myös. Ei! Yes! Mit? Mitä? Mitä? Miten toi tapahtui? GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäsitte. Tilatkaa kanava, jos ette olisi vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, jota sijasti se olisi kuitenkin vaan. Ciao!